Moi, se on PRTTP, tää on Vaipi Rototype. Tän videon aihe tulee olemaan se, että minkä takia mä en tee enää päivittäin videoa. Tää videon aihe tulee olemaan nyt semmonen juttu, mitä multa ollaan kyselty tosi paljon. Tätä ollaan kyselty eniten varmaan viimeisen parin kuukauden aikana. Tää video tulee liittymään siis siihen, että minkä takia mä en oo enää tehnyt päivittäin videoita, niin kuin mä tein oikeastaan varmaan melkein lähes vuoden ajan. Mulla oli ton vuoden aikana kyllä kans välillä semmosia maksimissaan parin päivän taukoja, tai jos oli pitempiä, niin niihin oli erittäin pätevä syy, mutta viime aikoina mä en oo oikein kertonut yhtään mitään tällaista viikon tai kolmenkin viikon tauoista, mitä mulla on saattanut parhaimmillaan olla. Kyseiseen asiaan on ihan niinku järkevät syyt, ja mä ajattelin nyt kertoa teille nämä asiat sen takia, että mä oon koittanut tähän viime päivien aikana ihan normaalisti videota oikeastaan viime kuukausienkin aikana. Mut kuitenkin tää kyseinen asia, mistä mä tuun teille kertomaan, niin tää on ollut semmonen, mikä on ahistanut mua oikeastaan ja stressannut tosi paljon, mikä on johtanut seuraavana siihen, että mä oon huomannut aina, kun mä oon nauhoittanut videoa, että mä oon näyttänyt niissä niinku videoissa jotenkin mun mielestä ahistuneelta, ja mä en oo halunnut vaan ladata yksinkertaisesti niitä videoita. Olemassa siis vaan yksi erittäin järkevä syy, ja se syy, mikä tässä on kaiken taustalla, niin on se, että mua ahistaa tällä hetkellä oikeastaan jonkun verran mun tulevaisuus. Kun teistä ihmiset tietää tämän kyseisen story, mitä mä tuun teille kertomaan, että miten mulla on käynyt ja näin poispäin, mutta koska siellä on paljon uusiakin, niin mä haluan kertoa tän teille erittäin lyhyesti. Eli mä valmistuin heinäkuussa audiovisuaalisen viestinnän puolta, mä sain itselleni ammattitutkinnon käteen, jonka jälkeen mä olin menossa armeijaan, ja mä olin armeijassa yhteensä taisi olla 10 päivää, kun mut niinku potkittiin pois sieltä sen takia, että mulla on niin huono alaselkä. Mä olin mun oman terveyteni kannalta kuulemaan tänne niinku ylilääkärin mukaan niin suuri terveysriski sille kyseiselle komppanille periaatteessa, mikä sillä oli, että mut vaan päättiin potkia sieltä pois. Siellä koettiin vaan parempana se, että mä en vaan oo siellä, koska pelättiin sitä, että mulle voi oikeasti sattua jotain ja sitten valtio joutuu maksamaan, jos mun selkä menee ihan totaalisen paskaksi siellä tai jotain vastaavaa. Tän kyseisen setin jälkeen mä palasin takaisin kotiin ja mä aloin etsimään itselleni uusia koulutuspaikkoja, erilaisia niinku työpaikkoja, mut siinä tulee tää ongelma, että mistä mä oon tällä hetkellä erittäin ahdistunut. Mä oon koittanut nyt varmaan viimeisen 8 kuukauden aikana oikeasti löytää itselleni erilaisia koulutuspaikkoja ja erilaisia työpaikkoja, mutta musta vaan tuntuu tällä hetkellä, että mä en pääse oikein mihinkään, minne mä haluaisin oikeasti mennä, tai ylipäätään mä en pääse minnekään mä yritän edes jotenkin päästä. Hakenut erittäin moniin eri kouluihin, talvella oli tämmönen joku yhteensä kun systeem, mä hain silloin erilaisiin kouluihin, mä oon hakenut nytkin erilaisiin kouluihin ja sieltä ei tullut mitään vastauksia. Ja samaan aikaan se, mikä on työpaikkojen kanssa tilanne, niin on se, että kun mä koitan katsoa työpaikkaa oikeastaan niin kuin esimerkiksi koko Jyväskylän alueelta, missä mä asun, niin mulla ei mihinkään oikeastaan sitä tarvittavaa työkokemusta tai sitä tarvittavaa tutkintoa, mikä näihin töihin tarvitaan, mitä täällä päin on. Jos jotkut teistä ihmistä on joskus mennyt selailemaan erilaisia työpaikkailmoituksia vaikka netin kautta, niin te kyllä huomaatte sen, että siellä on satoja erilaisia työpaikkoja avoinna. Varmana kuitenkin, kun tää aukasta sen kyseisen työpaikkailmoituksen, niin siinä lukee eka kaikkea hyvää siitä työpaikasta, että kuinka vitun ekstra super siisti se paikka on ja näin poispäin. Mutta se, missä vaiheessa tulee oikeasti se ongelma, niin on se, kun siellä on se saatanan slotti, että mitä hakijalta vaaditaan. Se on ollut niinku ihan toistuvasti mulle se ongelma, missä vaiheessa niinku mä en oo voinut enää tehdä asialle mitä, koska jokaisen paikkaan niinku vaaditaan erikseen niinku joku täysin oman alan tutkinto, ja kaiken lisäksi vielä vaaditaan jokaisen paikkaan oikeastaan aiempaa työkokemusta. Näiden työpaikkojen lisäksi mä oon totta kai koittanut kanssa katsoa sellaisia työpaikkoja, missä ihmistä ehkä koulutettaisiin siihen työpaikkaan niinku työskentelemään ja näin poispäin, mutta sellaisia juttuja ei vaan oikeastaan ole ollut. Tää on erittäin vittumainen yhtälö on varsinkin tää systeemi, että kun niinku työntekijältä vaaditaan aiempaa työkokemusta sen takia, koska se tarkoittaa automaattisesti sitä, että vaikka sä olisit vasta valmistunut jollekin alalle, mikä on sun ala, ja sille löytyy joku oma työpaikassa, niin sä et pääs sinne sisään, koska sinne vaaditaan aiempaa työkokemusta. Tulee seuraavana se kysymys mulle aina niinku mieleen, että mitenkä ihmisiltä voidaan vaatia aina täysin uusiltakin hakijoilta aiempaa työkokemusta, jos kukaan ei päästä sua minnekään työpaikkaan sisälle sen takia, että sä et ole saanut mistään työkokemusta. Tämä on tämmönen juttu, missä ilmeisesti kaikki firmat yrittää saada periaatteessa kokeneita työntekijöitä niiden firman töihin, jotta niitä ei tarvitse esimerkiksi opettaa niitä niin paljon tai jotain vastaavia juttuja. Mutta kuitenkin samaan aikaan tää luo semmoisen ihan järjettömän kannustiloukun kaikille ihmisille, jotka on täysin uusia niin kuin periaatteessa työelämässä, ei ole ollut missään aikaisemmin töissä eikä mitään vastaavaa. Että ne ei vaan pysty pääsemään sinne työpaikkaan sisälle, koska niillä ei ole sitä aiempaa työkokemusta, eikä ne tule pääsemään minnekään töihin, koska kukaan ei ota sitä hakijaa sisälle, koska se ei saa mistään sitä aiempaa työkokemusta. Tän asian lisäksi sitten kanssa on stressannut mua tosi paljon siis tää koulunkäynti, että minnekä kouluun mä pääsin ja näin poispäin. Ja mä en oo vaan oikeesti, mä en oo päässyt talvella mihinkään, minne mä hain, niin mä en päässyt mihinkään paikkaan. Sen takia, koska mä oon käynyt itse jo yhden ammattitutkinnon, ja jos sä oot käynyt jo yhden alan ja sä haet jonnekin niinku uudelle alalle, niin sä jotenkin siirryt automaattisesti siinä hakulistalla periaatteessa siihen ammattiin niinku ammattipaikkaan niinku viimeiseksi. Niinku ymmärrän ihan täysin tän yhtälön kyllä, että mikä tässä on tää juttu, että halutaan niinku täysin niinku uusia niinku vasta yläasteelta päässeitä esimerkiksi, jossa yritetään saada mahdollisimman paljon kaikki eri ammattialoihin, mutta samaan aikaan se tuo sitten oma ongelman
siinä, että jos joku ihminen on käynyt jo jonkun tutkinnon ja se ei löydä yksinkertaisesti töitä sen tutkinnon avulla yhtä, niin se voi olla lievästi sanottuna kusessa tässä vaiheessa, niin kuin minä olen. Se ei kuitenkaan tarkoita loppupeleissä sitä, että eikö ihminen, joka on käynyt jo yhden tutkinnon, ei voisi päästä uuteen koulun sisälle, mutta kuitenkin se on vaan astetta vaikeampaa kuin mitä se olisi ilman sitä niin kuin ennen aikaisempaa tutkintoa. Tästä syystä johtuen, mitä mä kerron teille aikaisemmin, niin näihin asioihin liittyen mulla on tullut itselleni aika järjetön stressi ja ahdistus oikeastaan nytten päälle. Mä voin kertoa vaan teille sen jutun, että mä oon ollut itse siis aikalaan niin kuin viime vuoden heinäkuusta asti vaan kotona periaatteessa. Mä en oo käynyt oikeastaan niin kuin missään, missä mun pitäisi periaatteessa olla tai mitään vastaavia juttuja. Mä en oo käynyt koulussa, mä en oo käynyt oikein missään töissäkään enkä mitään vastaavia asioita. Ja se, mitä mä voin kertoa teille ihmisille, niin on se, että jos jotkut teistä ihmistä miettii sitä tyyliä, että yläasteella tai jotain vastaavaa, että sit kun mä pääsen tyyliin yläasteelta pois, mä voin muuttaa oman kämppään niin kuin alaikäisenä ja sitten elämä on ikuisesti vaan juhlaa, koska se on pelkkää lomaa, niin mä voin kertoa vaan se asia, että se ei sitä kyllä tule olemaan. Silloin kun mä pääsin heinäkuussa armeijasta aika lailla pois, niin silloin mä ajattelin itekin aika lailla sille, että ihan vitun siistiä, kun mun ei tarvii mennäkään mihinkään kouluun, koska mulla ei mitään koulupaikkaa eikä mitään muuta vastaavaa, että mä haluan pitää lomaa nyt jonkun aikaa miettiä oikeasti, mitä mä mun elämältä haluan. Kuitenkin parin kuukauden päästä mulla alkoi vaan tulemaan pikkuhiljaa semmonen fiilis, että mä haluaisin kyllä oikeasti tehdäkin jotain. Se on siistiä totta kai, että mä voin nukkua vaikka lähteä aamu 8 nukkua ja herätä vaikka 9 illalla, koska ei mulle kukaan tuu sanomaan, että milloin mun pitää herätä minnekin, koska mun ei tarvii ikinä herätä minnekään. Mutta samaan aikaan siinä tulee sit se ongelma, että tuntuu vaan vähän siltä, että vittu tää alkaa riittämään. Tämä on myös erittäin kliseinen asia, mitä yleensä ihmiset sanoo, jos te olette esimerkiksi päässyt jonnekin kouluun, tai varsinkin jos te olette työpaikalla. Ihmiset yleensä sanoo sitä kaikille ihmisille, jotka on periaatteessa vaan kotona, että te ette yritä ikinä päästä minnekään töihin, ettekö mitään vastaavaa, vaan sä tykkäät vaan elää jollain vitun Kelan tukirahoilla ja kaikkea muita vastaavia juttuja. Mutta ihan kaikkien kohdalla se asia ei kuitenkaan näin mene. Olen joutunut itsekin kuuntelemaan tätä asiaa jonkun verran jo mun sukulaisilla oikeastaan, ja kaikille näille ihmisille mä oon vaan sanonut se asia, että mä oon yrittänyt hakea mahdollisimman paljon kaikkia eri kouluja ja kaikkia eri työpaikkoihin, mutta kuitenkin tilanne on tällä hetkellä se, että jos et sä vaan pääse yksinkertaisesti yhtään minnekään, että mihinkä sä haet, niin mitä vaihtoehtoja sulle loppupeleissä jää? Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa oikeastaan kuin vaan pysyä kotona ja jatkaa sitä yrittämistä, että sä oikeasti pääset jonnekin. Tämä elämä ei vaan yksinkertaisesti toimi sillä tavalla, että automaattisesti jokainen ihminen, joka on Suomessa työtön tai on vaan kotona, että ne on automaattisesti ihan vitun lusmuja tai sossorottia tai mitä vastaavia juttuja, vaan se voi ehkä tarkoittaa hyvin paljonkin sitä ihmisillä, että ne ei vaan välttämättä ehkä pääse yksinkertaisesti yhtään minnekään tekemään periaatteessa yhtään mitään. Mä olen pikkuhiljaa ymmärtämään sitä, että mikä ihmisillä niin kuin periaatteessa iskee tässä, että kun voi olla vaan kotona ja nostaa oikeasti niin tukirahoja, koska näitäkin ihmisiä siis totta kai on yllättävän paljonkin, jotka haluaa vaan olla kotona ja elää tukirahalla, kun ei tarvitse tehdä mitään ja näin poispäin. Se vaan, että sulla on jatkuva vapaus ja periaatteessa valtio turvaa kaiken sun niin kuin periaatteessa kaiken rahallisen hyödyn, että ne maksaa tyyliin vittu sun vuokrat ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja ylipäätään valtio tukee sua aika lailla kaikin tavoin kaikkien laskojen maksaa ja sulle jää vielä rahaa käteenkin käyttäväksi ja näin poispäin. Ja mä alan nyt pikkuhiljaa itse ymmärtämään se, että mikä ihmisillä on sit siinä osittain kanssa, ne alkaa kärsimään esimerkiksi masennusta, mikä mulla kyllä on jo muuten. Tässä vaiheessa mun täytyy tosi ilmoittaa se, että mulla on ollut jo masennus ennen tätä kautta, se on tutkittu ja todistettu ja näin poispäin. Mut kuitenkin mä ymmärrän se, että mikä ihmisillä on periaatteessa tää loukku, mikä tässä voi tulla. Mä en ole kuitenkaan himaa jäädä itse vaan istumaan ollenkaan, vaan mä yritän päästä mahdollisimman nopeasti jonnekin ja mä haluan nämä asiat hoitoa ylipäätänsä ihan vaikka vaan sen takia, että sit kun mä pääsen jonnekin työpaikkaan vaikka esimerkiksi, niin sit kun mä saan jonkun kesäloman sieltä tai jotain, niin mä oikeasti voin todeta itselleni, että mä olen oikeasti lomalla. Kyseinen loma on semmonen, että susta tuntuu, että sä oot periaatteessa ansainnut sen ja sulla on joku paikkaa sen loman jälkeen, minne sä tiedät, että sä menet automaattisesti takaisin, oli sitten opiskelemaan tai töihin. Eikä se ole sitä, että periaatteessa niin kuin mulla tällä hetkellä, että mä tiedän, että mulla on seuraava 3 viikkoa lomaa ja sen 3 viikon loman jälkeen mä voin pitää 3 viikkoa lomaa, koska mulla oli justiin lomaa. Mä tiedän, että oli erittäin huonosti selittyy, mutta kuitenkin periaatteessa mun elämä on vaan jatkuvaa lomaa ja tyhjyyttä ja mä en vaan vittu jaksa tätä enää. Mä tiedän, että toi kuulosti erittäin dramaattiselta, mutta kuitenkin sitä se aika lailla on. Mä haluan kuitenkin sanoa kaikille teille ihmisille, että jos siellä on esimerkiksi joitakin ihmisiä, jotka on tällä hetkellä niin sanotusti väliinputoja, niin kuin minä, että ette ole päässyt enää minnekään kouluun tai mihinkään työpaikkaan tai mitään vastaavia juttuja, niin mä voin vaan sanoa teille se asia, että jatkakaa sen oman paikan etsimistä sen takia, että mä epäilen, että lohkee kyllä kaikilla ennemmin tai myöhemmin. Ja sitä mä yritän tehdä ja mä vaan toivon, että nämä asiat selkeänä nyt erittäin nopeasti sen takia, että mä saan itselleni periaatteessa mielenrauhan tähän koko asia. Ja sen jälkeen mä voin jatkaa videoiden tekoa ihan normaalisti ilman mitään stressiä tai ahdistusta tai mitään vastaavia juttuja, mitä mulla on aikaisemmin ollut tässä viimeisiä viikkoa aikana, kun mä oon koittanut tehdä videoita. Loppuun täytyy vielä totta kai sanoa sekin asia, että jos jotkut teistä ihmistä miettii sitä, että minkä takia sä et vaan tee koko päivästi nyt sit videoita, vaan koko ajan koet tehdä YouTubesta uraa, niin YouTube on kuitenkin vähän semmonen urakysymyksenä, että sä et voi vaan laskea sun tulevaisuutta sen varaa, että vielä joku päivä sun kanava on niin iso, että sä voit elää periaatteessa niillä tuotoilla, mitä siitä kanavasta tulee. Ja mä en halua lähteä siihen pilvikuvitelmaan ollenkaan mukaan sen takia,
takia, koska siihen on niin pieni todennäköisyys siihen asiaan, tai sen asian tapahtumiseksi, että siihen ei ole vaan mitään järkeä luottaa. Se kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö se olisi siistiä, että mä saisin tästä tehtyä vielä joku päivä itselleni ura, että mä teen näitä videoita, mutta siihen menisi niin monta vuotta loppupeleissä ennen kuin mä voisin edes kuvitellakaan sellaista asiaa, että mä vaan jaksaisin miettiä sitä tällä hetkellä, vaan mä mietin jotain paljon realistisempaa, ja se on tällä hetkellä se työpaikka tai joku koulu, minne mä pääsin sisällä opiskelemaan tai töihin. Mutta musta tuntuu, että tämä video alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä tiedän, että mä toistin vähän itteeni välillä, niin kuin ehkä useammassakin kohdasta jotain muuta vastaavia juttuja. Mutta kuitenkin mä tiedän se, että mä en oo saanut tehtyä tää video mitenkään järkevämmin. Ja mä halusin kertoa tää asia nyt teille ihan vaan sen takia, että tää selventi nyt sen asia, että missä mä oon oikeastaan ollut ja minkä takia mä en teen videoita nyt niin kuin joka päivä. Ja syy on se, että mua vaan ahistaa ja stressaa tällä hetkellä tää tilanne, että pääsenkö mä minnekään nytkään kouluun tai pääsenkö mä minnekään töihin. Ja mä vaan toivon, että nämä asiat alkaisi jotenkin luistamaan vähän paremmin. Jos tykkäsit videosta, niin jättäkää tykkäys, ja jos te on vielä tilannut kanavaa, niin voitte senkin tähän, jos te haluatte. Ja niin, ei musta tuntuu, että mulla ei mitään lisättävää tähän videoon enää. Pope RTTP, Tapa Prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!